Moi kaikille, mä oon täällä Karstulassa. Niin mä löysin jäätelöä joku reikä. Mä olen täällä varovasti. Niin täällä käveli joku, niin mä tulin tänne. Niin sitten mä täällä kävelin ja löysin täällä jäätä. Niin nyt katsotaan mitä tapahtuu. Ai, tuli isompaa. Niin, nyt pitäisi olla varovasti oikeasti. Mitä? En mä tiedä mitä tuolla olee. Ja tää mun ehkä toinen video 2026. Niin heippa kaikille!